Tervehdys, on suurleuka ja oluttestin aika ja paikka. Testataan taas pitkästä aikaa vahakorkkista Pöhjälää. Tän Pöhjälän Strudel Stout, Bea Imperial Stout with Apple and Cinnamon. Kuulostaa aika pahalle. Hyi saakelen, en tiedä, toi omena ja kaneli tietysti toimii kyllä, mutta oluessa. No, ei se mitään, testataan. Pullo on kyllä ihan hyvän näköinen ja tyylikäs, tuollainen perinteen pöhjälälainen. Ja erityisen hieno tässä on tuollainen tummanpunainen vahakorkki, mutta eipä siinä mitään, aletaan nauttimaan. 11 puolikasta. Se on Imperial Stout, joka on pantu XO-konjakkitynnyrissä ja bränditynnyrissä. Omenabränditynnyrissä, niin tuossa taisi olla. No, sit kun saadaan vielä auki tää niin sanotusti vahaus murrettua. Tää on kyllä taas kun saisi ton tuonne väliin. Saiskohan tuolla millään työkalulla. Mut on nää kyllä, en tiedä mikä tän päivän merkitys on näillä vahakorkeilla muuta kuin onko se vaan hienoa. No, kyllä tää tästä alkaa tuonne kaivautumaan. Noin, se on niin kuin siinä se. Ja totta kai kun tää juodaan tää bisse, niin sehän täytyy juoda lasista ja siihen nyt ei kelpaa tietysti aina ihan mikä tahansa lasi, joten otetaan aito pöhjälasi. Sinne sitä menee ja onhan se mustaa, kuten asiaan tietysti kuuluu. Se on semmonen. Hyvän näköinen ja on hyvän tuoksunen. On. No on kyllä, nyt on taas, onpa hyvä, voi vitsiläinen, erittäin vahva semmonen, varmaan just joku konjakkitynnyrin tai brändin maku, se tulee tosi hyvin tässä, todella hyvä ja kiinnostava. Sanotaan, että tymäkkä, omenaa ei löydy, ei oikein kaneliakaan hirveästi, ehkä sellainen twisti on olemassa. Onkohan tästä mitään? Mitähän toi sanoo toi? Mitähän arvostelut? Mulla olisi se sivu auki tossa. En mie nyt sitä löydä, ei jaksa etsiä. Mut on hauska. Kyllä mä ajattelin, että jos tää oikeesti on niinku pelkän jonkun kaneliomenan makusta, niin se on kyllä tavallaan se voi olla hyväkin juttu, tai sit ei. Mut ei tässä oo oikein sellaista otetta. Tunnistaa stautiksi. Hyvä, pehmeä, vahva, tumma ote. Oikein mieletön. Jälkimaussa tulee just sellainen tynnyrin potkaisu. Aivan loistavaa. Ehkä se omppo tekee sit vähän sellaista pientä makeutta ja kaneli voi olla, että se vaan kutkuttelee, mutta ei vahvasti. Tää toimii. Tää on ihan törkeä hyvä. Helppo juoda, tosi vahva, mutta kivan makunen. Heitetään semmonen 8,30. On hyvä.